Nenä. Antakaa pojalle mäpää, niin se irtoaa siitä. Mäpä on. Noniin. Ai kato, ota mäpä Jonni jätkälle. Ei oo mäpää. Siinä on meidän vanha kunnon vanha mäpä Jonni. Rockstar Lippis. Lattialla. Me löydettiin syyllinen. Taivutellaan sitä, kyllä se kohta. Sitä. Sitä me vielä tarvitaan. Älä riehu sen vasaran kanssa. Koitappa vetää sitä. Mä vedän. Tää on ihan vinossa. Venä, odota. Onnista! Sormen väliin. Ai saatana. Noniin. Ai saatana. Ai perkele. Sami, onks sormet kipeät? En mä tunne niitä. Varo. Ei se mitään. Sieltä tuli jotain ulkomääräistä. Vähän isompia työkaluja, niin saadaan se lähtemään. Saatana. Nyt tääkin jäi jumiin. Mihin autoon tää tulee? Onks tässä maika-autoa tuleva? Joo. Hyvä. Paskaks vaan. Jaakko tuli. Täällä joku ottaa nyt vastaan hirveästi. Joku panee nyt vastaan. Mitä? Se ei lähde irti. Ai, taas sormen välissä. Kerran sinne upposi, sit se ei lähtenyt enää pois ja nyt se on jumissa. Sinne uppos eikä ylös tuu. Sisään vaan vaikka se ei ylös. Ups! Niin tekee niitä ruukkuja. It's just skill. Nosta sitä. No. Näin!